Hei, minä olen Elisa, mun yritykseni Ester Visual tulee Rovaniemeltä. Ja Ester Visual on tällainen pohjoisen sielumaiseman kuvaaja. Me halutaan saada kaikki ihailemaan kanssamme pohjoista ympäristöä. Mä maalaan akvarellimaalauksia, joiden pohjalta suunnittelen sitten tuotteita meidän valikoimaan. Valikoimasta löytyy julisteet, kortit, kalenterit, muistikirjat ja tarjottimet ja alustat kodin sisustukseen. Vastuullinen tuotanto on meille tärkeää ja valtaosa meidän tuotteista tehdäänkin kotimaassa. Ihanaa, että te asiakkaatkin arvostatte paikallisia yrityksiä ja kotimaista työtä.